Tässä videossa me käydään läpi kauran matka. Eli tästä tämän ja tämän kautta tällä ja tästä näin tähän boom, noin. Eli otetaanko vähän hitaampaa? Okei. Kaikki alkoi tästä. Meidän kaurapelto oli vähän märäs tilas, mutta ei tää tuntunut vielä missään tähän verrattuna. Tää oli edeltävänä vuonna. Veden laskettua pelto kynnettiin, tasausäästettiin, äästettiin pehmeäksi kasvualustaksi, kerättiin kivet ja sit kylvettiin. Ja tässä mä yritän ammattimaisesti saada dronea tarkentamaan heilumalla. Ja toki tarvitaanhan kylvää niitä siemeniä. Ja tänään kylvämme kauraa. Vahva kauraa. Kato, sellainen kaura kuin isäntäkin. Vois kuvitella, että kun vastaanottaa siemensäkkejä ja niitä lastaa, että jos silloin sataa lunta, niin olisi jotenkin aikaisessa. Mutta ei, tää ei johdu siitä. Nyt sataa vaan toukokuussa lunta. Kuten sanottu, kevätkelit oli aika mielenkiintoiset. Oh joo. Alright, sit mennään. Jos tilaa siemenet ajoissa, niin ne tulee ajoissa, jos tilaa siemenet myöhässä, niin vaikka ne tulisi heti, niin ne on myöhässä. Tai voiko edes sanoa myöhässä, jos sato lunta. Meitsi tilas nämä siemenet Junttilalta. Mulla oli kaurana vahva kaura, ja näitä voi täältä tilailla, tai sit niin kuin mä, et soitin vaan Teemulle tälle miehelle tässä. Vehnänä mulla oli helmivehnää ja ohrana huikeeta huima-ohraa, joka on myös niin kuin isäntä, lyhyehkö ja vahva. Suosittelen tilaamaan siemenet ennen toukokuuta, vaikka muun muassa heti. Joo, toi kuskinkaan duuni muuten helppo. Mut nyt ei muuta, kun aletaan purkia kuormaa. Nyt on siemenet kotona ja sit odotetaan, että tää lupisainen lakkoo. Eikä aikaakaan, kun näitä säkkejä jo nosteltiin kylvinkoneen kyytiin. Se lohko sai lietteet viime syksynä, niin se ei nyt niin paljon lannoitetta tarvii, joten pistää vähän pienemmät lukemat tällä kertaa. Mennään tolla. Laittaa kylvinkoneen pohjaläpäkiin. Niin päästiin kylvämään ja sen verran oli peltoa edessä, että kylvöpäivää täytyy venettää yönkin puolelle. Se oli siinä. Hyvin jaksoin. Okei, mä palauduin just kesän ekoilta tanssilta ja mä huomasin, että kattokaa! Ainakin se itää. Siinä on kaverin ekat juuret. On. Nice. Noniin, nosta silmää ja katsotaan miltä mun orat näyttää. Tää on se kohta, minkä mä kylvin silleen yön pimeydessä, että en tiedä yhtään minkälaisia haukia jäi. No ei se pimeys välttämättä ainut syy niille hauville ole. Tässä mä lennän ojasta ojaan koko lohkon leveydeltä, että nyt saa sit ihan vapaasti tuomita miltä näyttää. No niin, tää on leveä, mutta lyhyt lohko, niin pistetään vähän vauhtia. Kesä meni ihan mallikkaan näköisesti, mutta lähemmin katsottu, no niin. Tästä huomaa, että meidän kaura kärsi aikamoisesta kuivuudesta kesäkuun. Kaura näytti silti pärjäävän vahvasti, eikä yksi koko heinäkuun kestävä sadekaan sitä kaatanut. Ja sitten oltiin jo isännän polvenkorkoisia. Ja noin vaan kaura alkoi puskea röyhyä. Kaura piilottelee hetken röyhyään täällä tupin sisällä ennenpää, kun se on valmis maailmaan. Siinä se meidän kaura vaihtaa väriä vihreästä keltaiseksi, eli alkaa pikkuhiljaa kypsyä. Onneksi ei ole tarvinnut yksin kypsyä. Kettu tarkkaili meidän kylvejä. Joutsenet tuulitti ylilennolla ja kävi ne vähän maistamaskin. Vehnää ne maistaa vähän enemmän. Lehmätkin kävi kokeilemassa kauran makua ja mitä ne nyt on? Oli auringonlaskuja kuin savannilla ja sysisankkoja sumuja. Kauran siemenellä on eri vaiheita, joista ensimmäinen on maitovaihe, koska se on tommoista maitoa. Seuraava on taikinavaihe, koska se on tommoista taikinaa. Ja selvennykseksi, tässä on kaura, ohra, vehnä. Ja ruista mulla ei ollut, että tää on naapurin pellosta tämä ruis.
Muista pelloista puheen ollen, mulla on saaressa 2 lohkoa, joihin kans tuli vahva kauraa. Vettä vaan riitti aika runsaasti ja tää on se kohta, mistä mä yleensä ylitte ajan. Ei ajeta enää. Vettä tulvi enemmän kuin mun vesivahingon aikana. Toivottavasti syksyn mittaan sinne päästään puimaan, meinaan tuli sinne kynnettyä, äästettyä ja kylvettyäkin. Vettä oli niin paljon, että tää on muuten se kohta, mistä koitettiin kesällä houkutella lehmiä saareen. For the record, ei onnistuttu. Ei oo krokotiileja! Tänne veteen vaan! Kaura kypsymistä ja siinä sitten malttamattona maisteltiin, koska olisi puintikypsää. Ja lopulta kypsyttiin Oikeesti, mun tarvitsee alkaa pistää joskus käsiä. No mut kaura pysy pystyssä niinku vahvan kuuluukin. Mitä nyt ne kohdat, joihin joku kylväjä oli esim. Kylvänyt päällekkäin, niin ne alkoi tässä lämmössä vähän itää jo. Sitten päästiin puimaan. Ja niin oli kylän sampot liikkeellä. Syksy nyt oli mitä oli. Niin kuin kylvetkin jatkuu yöhön, niin jatkuu puinnitkin. Tuuli vaan jatkaa tuulemista, joten eikä jatketa mikin vaan puimista. Täällä on niinku super lämmin, mutta pimeätä kuin mörö perseessä. Mitäs nyt kun keli on sellainen, että luistellaan kylätiellä? No, vettä ja lunta ja jäätä edelleen niin paljon, ettei sinne saareen pääse. Tällainen oli näkymä silloin, kun kaura oli tuleentunut ja puinnit oli parhaimmillaan. Puimattahan ne jäi, mutta tästä kun käydään kurkkaamassa, niin voidaan huomata, että ei ne kaurat ihan käyttämättä jäänyt. Meinaan jäljistä päätellen ne on maistunut monenmoiselle kulkijalle. Nyt kulkuesteenä on erilaisia pakkasen tekemiä taideteoksia ja muita esteitä. Ja siitä, mistä me yleensä ajetaan yli, on joku tainnut tehdä talonsa. En arkkitehti, mutta mielenkiintoisen näköinen. Näin vaan hiihdettiin koko kasvukausi läpi ja kaurat saatiin laarin kuivuudesta, monsuunisateista ja ylläripakkasista huolimatta. Tosin kyntää en ehtinyt, kun pakastiin niin nopeasti, mutta kaurat saatiin ilman toksiineja laariin. Nyt on ollut niin paljon toksiineja, eli siis käytännössä hometta viljassa, että jos viljarekka hakee multa kuorman ja toteaa, että siinä on liikaa toksiineja, niin se kippaa sen vaan mäkeen. Mä en saa siitä mitään, joten nyt otetaan analyysit mun kaurasta. Tässä mä oon onnellisesti puimas. Tässä mä paniikiset tuhlasin kovaa rahani. Onni, paniikki, onni, paniikki. Hauskaahan toksiineissa on se, että niitä muodostuu, jos niin sattuu ja saat sallii. Ja syksyn kuuman kosteen mumpasakeli on oikeinkin toksispositiivinen. Se on semmonen pari päivää, niin saadaan tietää tuloksesta. Meidän ei onneksi tarvi odotella, ja onnihan siinä kävi. Ja kaurat pääs leipäviljäksi, eli ihmisten ruoos. Sori tosta. Mut pitoisuudet oli hyvät, eikä toksiinit piinannut meidän kauraa. Paniikista onneen ja monesti meni yöksi tämän kauran kanssa, mut päivääkään en vaihtois. Ja aion tehdä saman tänä vuonna uudelleen.
Muistelkaa nyt tilailla niitä siemeniä sitten.